Hyvää iltaa. 10 000 ihmiset kokoontuivat tänään Tukholman kaduille jättämään hyvästit Astrid Lindgrenille, kun kirjailijan surusaattue kulki kaupungin halki. Muistojumalanpalvelus pidettiin Tukholman suurkirkossa. Tukholman keskustan läpi kohti vanhaa kaupunkia kulkenut surusaatto keräsi katujen varsille tuhansittain yleisöä, joka oli tullut jättämään hyvästejä rakastetulle lastenkirjailijalle. Saattueen valkoista punaisin ruusuin koristeltua arkkua seurasivat niin lämpimänä säteillyt talviaurinko kuin myös kirjailijan luomasta satumaailmasta tuttu hahmo, valkoinen hevonen. Vanhan kaupungin kadut täyttyivät jo varhain Tukholman suurkirkon 600 yleisöpaikalle jonottaneista ihmisistä. Vain osa mahtui sisälle, muiden tyyntyessä kuuntelemaan seremonioita kirkon kupeessa kaiuttimien välityksellä. Suurkirkossa pidetyssä muistojumalan palveluksessa olivat läsnä sekä kuningaspari että kruununprinsessa Victoria. Paikalla oli myös hallituksen edustajia, kirjailijoita ja muuta kulttuuriväkeä. Astrid Lindgren ammensi kirjallisuutensa aiheita lapsuudestaan Vimmerbyssä. Huomenna hänet lasketaan siellä perhehaudan lepoon vain lähimmäisten läsnä ollessa. Lähi-idän väkivaltaisuudet ovat kiihtyneet palestiinalaisten kansannousun verisimmiksi. Israel on surmannut päivän aikana 36 palestiinalaista. Kuolleiden joukossa on korkea-arvoinen komentaja, mutta myös naisia ja lapsia. Palestiinalaisaktivistit ovat vastanneet Israelin ohjusiskuihin ja panssarivaunujen vyöryntään ammuskelulla ja tappaneet 5 israelilaista. Koston kierre siis jatkuu. Yhdysvaltain erityislähettiläs Anthony Zinni matkustaa alueelle ensi viikolla jatkamaan rauhanponnisteluja. Zimbabwessa hallitsevaa ZANU-PF-puoluetta tukevat miliisit ovat häirinneet opposition vaalivalvojia. Miliisit pidättivät aamulla 40 valvojaa, mutta vapauttivat nämä myöhemmin päivällä. Maassa pidetään viikonloppuna presidentinvaalit ja vaalivalvojien tehtävänä on laskea äänestäjien määrä kussakin äänestyspaikassa sekä toimittaa täytetyt vaalilipukkeet ääntenlaskentapisteisiin. Tornionlaaksolaiset ovat jättäneet Euroopan neuvostolle valituksen meän kielen syrjimisestä Ruotsin tiedotusvälineissä. Valitus koskee Ruotsin televisiota, Ruotsin radiota ja koulutusradiota. Torniolaaksolaiset eivät halua meän kielen jäävän muiden virallisten vähemmistökielten varjoon julkisen palvelun tiedotusvälineissä. Ensin meän kielen vähäisistä tuntimääristä valitettiin tarkastuslautakunta. Torniolaaksolaiset eivät halua meän kielen jäävän muiden virallisten vähemmistökielten varjoon julkisen palvelun tiedotusvälineissä. Ensin meän kielen vähäisistä tuntimääristä valitettiin tarkastuslautakuntaan, joka kuitenkin katsoi, että nykyiset 4 tuntia meänkielistä televisio-ohjelmaa vuodessa, uusinat mukaan lukien, ja 5 tuntia radio-ohjelmaa viikossa riittävät täyttämään lain asettamat vähimmäisvaatimukset. Tornionlaaksolaisia kismittää etenkin se, että tarkastuslautakunta vertaa meän kielen lähetysmääriä siirtolaiskieliin. Selvästi on 4 tuntia enämpi kuin mitä arabian kieltäkin kuuluu televisiossa, mutta eihän ottaneet ollenkaan kantaa, jos tämä on tarpeeksi elvyttää kieltä. Se on kumma, että niin meikäläiset tornionlaaksolaiset, mitkä olemme täällä asuneet ennen kuin Ruotsi tuli, ennen kuin Ruotsi syntyi. Että meidän verrataan tämä aika, mitä nyt on TV:ssä ja niin poispäin, verrataan muiden niin invandraruun. Nyt asiasta on valitettu vähemmistösopimusten toteuttamista valvovaan Euroopan neuvoston asiantuntijakomiteaan, jonka toivotaan sanovan painavan sanansa siitä, että nykyiset ohjelma-ajat eivät riitä meän kielen elvyttämiseen. Meänkielisten televisio-ohjelmien lisäämisellä olisi myös laajempi merkitys. Levittää informaatiota ja kulttuuria, tietoa, että siellä asuu
Tornionlaaksossa noin 30 000 ihmistä, jolla on äidinkieli muu kuin ruotti. Ja täällä Tukholmassa esimerkiksi kaikki luulevat suurin osa, että miekin olen siirtolainen. Eikä ne tiedä ruottalaisista sitä, ei paljoakaan. Gislavedissä 93-vuotiaasta vanhusta uhkailleita hoitajia vastaan ei nosteta syytettä. Pääsyyttäjä on lopettanut esitutkimuksen, koska hän ei ole löytänyt todisteita rikoksesta. Vanhuksen poika nauhoitti hoitajien uhkailuja salaa kasettinauhurille, mutta pääsyyttäjän mukaan karkea kielenkäyttö ei ole rikos. Maailman naispuoliset ympäristöministerit luovat oman verkostonsa. Verkosto on laitettu alulle kansainvälisen naistenpäivän kunniaksi tänään Suomessa. Maailmassa on 38 ympäristö- ja luonnonvaroista vastaavaa naisministeriä, heistä 20 sekä 40 ympäristöalan naisjohtajaa eri puolilta maailmaa kokoontuivat Helsinkiin tänään kansainvälisenä naistenpäivänä. Naispäättäjät puhuivat globalisaatiosta ja köyhyydestä ympäristö- ja naisnäkökulmasta. Tässä kokouksessa, kuten muissakin naiskokouksissa, missä olen ollut, niin keskustelut ovat olleet selvästi avoimempia, spontaanimpia, rehellisempiä kuin vastaavan teeman alla niin sanotusti normaaleissa kokouksissa. Kansainvälisen naisten ympäristökokouksen tarkoitus on koota ympäristöministerit ja johtajat yhteen ja luoda naispäättäjien välille verkosto. Naiset haluavat saada äänensä kuulumaan syyskuussa pidettävässä YK:n kestävän kehityksen huippukokouksessa Johannesburgissa Etelä-Afrikassa. Me valmistamme täällä meidän oman julkilausumamme, jonka toimitamme sitten tämän Johannesburgin kokouksen valmisteluun ja toivomme, että se vahvistaa naisnäkökulmaa. Puheenvuorosta korostui naisten huoli ympäristöstä. Naiset huolehtivat tulevien sukupolvien puolesta, he haluavat ottaa vastuun maapallon tilasta. Miten naisympäristöministerit eroavat miesministereistä? Women tend to be less selfish, less egocentric. Particularly when the difficult times come up. Naiset kokevat nämä asiat läheisemmäksi. Naiset tietävät konkreettisemmin, mistä puhuvat, ja erityisesti kehitysmaiden naisten edustajat, kun tuntevat aivan konkreettisesti ympäristön huononemisen seuraukset ylipäätänsä elämässään. Itävallan hiihtomaajoukkueen johto on tunnustanut, että osa maan hiihtäjistä on tankannut itseensä pieniä määriä uutta verta. Tavoitteena on ollut palautumisen edistäminen olympiakisojen kilpailupäivien välillä. Antidoping-säätiön VADAn suomalainen edustaja ihmettelee itävaltalaisten selvitystä. Veri ei missään muodossa kuulu urheiluun siinä mielessä, että sitä annettaisiin urheilijalle joko palauttamisen edistämiseksi tai sitten jossain muussa tarkoituksessa. Eli kyllä minun mielestäni ihan tällä lausunnollaan vaan tunnustaa, että kyseessä on dopingia. Ja vielä muistutus ajankohtaisohjelmastamme EKG:stä, jossa tapaamme sunnuntaina iskelmätähden urasta haaveilevan keski-ikäisen miehen. Skövdelainen Erkki Lahti aloittelee laulajan uraansa 50-vuotiaana. Okei. Vain vanha riimu on nyt tallissain, ja nurkkaan jäänyt satula on vain. Viikonloppuna sataa ja paistaa. Matalapaineen alue lähestyy Lounais-Ruotsia ja jatkaa lauantain kuluessa matkaansa pohjoiseen. Se tuo mukanaan sekä sateita että tuulia. Sää kuitenkin selkenee sunnuntaiksi. Nämä olivat viikon viimeiset uutiset. Mukavaa illanjatkoa ja näkemiin.